Moikka. Oli tarkoitus mennä tänään Kuskalliolle ja tehdä aloitusvideo Keski-Suomen maakuntaurasta. Mutta tuli pien ongelma nimeltä tulva. Eli Kuhnamo tulvii tällä hetkellä tosi paljon. Oi. Mutta yritän päästä tonne Kalliolle. Tekemään kuitenkin esittelyjutun tästä näin jotenkin. Mulla on pelkät lenkkarit jalassa. Täällä olisi saanut ottaa kyllä kahluun housut. Täällä on aamujumppa. Puita kaatunut polulle. Joidenkin yli pitää mennä. Ja joidenkin ali pitää mennä. Eli tässä melkoista jumppaa on ollut. Okei. Tämä paikka on Kuskallio ja tuolla vastapäätä näkyy Tärttävuoren näköalapaikka. Tämä Kuskallio on kanssa ollut näköalapaikka ja se on, kun Kotakennällä on ennen ollut leirintäalue, niin tämä on ollut semmoinen paikka, mihin voi sieltä sitten tulla kävele ja istuskella syömään vaikka eväitä. Syy, miksi tulin tänne, on se, että tämä osio aloittaa minun virallisen videotutkimuksen Keski-Suomen maakuntaurasta. Ja näin ensi alkuun luen teille pätkän vanhasta kirjasta, joka on Suomen retkeilyreitit. Kirjassa sanotaan näin. Keski-Suomen ulkoilureitistöön Homennokan maahan kuuluu noin 400 kilometrin mittainen Keski-Suomen maakuntaura. Sen polut johdattelevat kulkijan läpi luonnonkauniin maakunnan. Vuoroin maaseudun rauhaan ja erämaametsiin, vuoroin rikkaisiin kulttuurimaisemiin. Reitistö on hyvin merkitty ja kulkukelpoinen sekä kesällä että talvella, jolloin ladut avataan koneellisesti hiihtäjälle. Reiteillä järjestetään opastettuja kesä- ja talvivaelluksia, joista saa tarkempia tietoja tiedonantopisteistä. Tämähän ei tietenkään pidä paikkansa, koska Keski-Suomen maakunta on täysin unohdettu vaellusreitti. Se on laavut on hajotettu, reitit on rikottu, kyltit on rikottu. Kaikki on ihan täysin mess up. Ja sen takia teen nyt tätä videoprojektia, että saisin vähän kepillä koitettua kunnan porukkaa, että saataisiin tämä reitistö uudelleen
tehtyä ja avattua, koska tämä voisi olla semmoinen pieni matkailuvaltti. Ja tämä reitistö on oikeastaan aika selkeä ja tähän voi yhdistää monia näköalapaikkoja ja luontokohteita. Äänekoskella, Saarijärvellä, Suolahessa ja myöskin sitten varmaan Laukaassa ja Jyväskylän puolella. Itse asiassa Saarijärveltä Pyhähäkkiin päin reitistö on kunnossa ja myöskin Suolahesta Jyväskylän päin on suhkot hyvässä kunnossa. Ehkä jonkun verran vielä on tekemistä ja joihinkin paikkoihin on laitettu jo uusia kylttejä. Ne on laitettu sitä varten, koska yritetään innostaa saamaan hiihtäjiä talvisin ja fatbike-retkeilijöitä, mikä on tosi hyvä. Mutta sitten esimerkiksi justiinsa tämä Kotakennäs, Hietama, Saarijärvi väli ja Kotakennäs, Äänekoski, Keiteleen kanavan väli, niin niissä ei ole mitään kylttejä eikä mitään merkintöjä reiteistä, että ne on niinku tavallaan oikeastaan täysin unohdettu ja ne on jäänyt teitten alle. Mutta sitten taas kun kävelee ja kahtelee ja kyselee ihmisiltä, että mistä mahdollinen reitti olisi kulkenut, niin sieltä löytyy vanhoja sinisiä merkkejä puista, nauhoja, kylttejä. Eli ne tavallaan löytyy sieltä, mutta ne pitää etsiä. Okei, kirja jatkuu näin. Maakuntauran pohjoisen lähtöpiste on Viitasaarella, josta polku suuntaa etelään Saarijärvelle, Äänekoskelle, Suolahtaan, Laukaaseen ja Jyväskylään. Täältä reitti haarautuu joko Petäjäveden kautta Keuruulle ja Multialle tai Muurameen ja Korpilahdelle. Eteläisen haara vie Saukkolan kautta Jämsän ja Jämsän koskelle. Uran varrella on rakennettu maastoon merkitty telttailu- ja levähdysalueita, nuotio- ja keittopaikkoja sekä näköalapaikkoja. Maakuntaura on merkitty sinisin maalimerkinnöin, sinivalkoisin pienoisliikennemerkein sekä Metson kuvalla ja tekstillä Keski-Suomen maakuntaura. Varustetuin sinisin kangasnauhoin. Eli näitä on tosissaan löytynyt tuolta vanhan reitin varrelta. Paljonkin on löytänyt näitä merkkejä. Sitten täällä on reittiosuuksista. Ja nyt mä en sitten lue noita tosta, vaan alan lukea tästä Saarijärvi-Äänekoski-välistä, mikä on ihan täysin repaaleena. Eli Saarijärvi-Äänekoski, noin 42 kilometriä reitin alkupisteestä ja opastaulu on Saarijärven uimahallilla. En ole koskaan käynyt sieltä päin asti, josta lähdetään pohjoiseen Herämäkeen tai etelään talvella Saarijärven ylitse hiihteen ja kesällä järven kaakkoispään kautta kiertäen Kusijaismäkeen. Tällä reittiosuudella on useita järviä ja jokia, korkeita harjan teitä sekä lukuisia maalaistaloja. Maasto on helppo kulkuista ja sopii lyhyemmillekin vaelluksilla. Reitin varrella on Summassaari ja Ukonlahden leirintäalue ja Kotakennän leirintäalue, mitä ei enää ole, mutta Kotakennän leirintäalueesta oli sen verran pöhinää, että kun siinä on nykyään pankkariareena, että siihen voisi tehdä jonkun vaikka karavaanareille jonkun taukopaikan. Ja jos siihen tekee semmoiseen sitä aluetta muutenkin kehittää, niin minusta siihen kannattaisi tehdä sitten maakuntauraan tämmöinen risteys. Eli mistä pääsee mihinkin ja kun on kartat ja kun on puiset kyltit, niin ne olisi ihan loistavia. Loistavia juttuja. Sitten. No, tepee. Koirat haluaa rapsutusta. Äänekoski Suolahti. Noin 10 kilometrin pitkäinen reitti. Pohjoisen suuntaan lähtevällä vaeltajalle reitin alkupiste ja opastaulu ovat Kotakennän leirintäalueella Nelostien tuntumassa. Eteläänpäin lähtevän alkupiste ja opastaulu ovat Palomäen kentällä Äänekosken itäpuolella. Eli Palomäen kentällä on nykyään poliisilaitos ja paloasema.
Ja siellä ei ole enää näitä kylttejä, mutta Äänemäen tien toiselta puolelta, vastakkaiselta puolelta, poliisiasema ja palolaitosta, niin lähtee vanha, lähtee reittipolku, mikä sitten jatkuu kohti tota Valiota ja Suolahtea. Palomäen kentällä Äänekosken itäpuolella. Reitti kulkee alkuunsa metsäisellä harjanteella ja jatkuu tasaisella ja helppokulkuisella polulla. Tämä reitin osa soveltuu vaikka puolen päivän retkeilyyn. Ja sitten sen jälkeen on Suolahtiha laukaa, joka lähtee Nakertajalta eteenpäin. Mutta tähän reittiin periaatteessa pystyisi liittämään kaikki muutkin eräpaikat ja mitä on uusia rakennettu. Esimerkiksi Äänemäen näköalatorni, toi lintutorni tuossa vastapäätä. Siihen voisi laittaa Kovaalan ja siihen voisi laittaa myös yhdysreitin Härävirralta rantaraiti ympäri. Siihen voisi laittaa Riihivuoren, Kapeenkosken, Naakkiman laavun, Laulavan Mörönpolun. Siitä voisi tehdä ihan huikean vaellusreitin, mutta vaatii vaan kauheasti hommaa ja yksi pieni ihminen tätä ei kyllä tule missään nimessä saamaan aikaiseksi harrastusmielessä. Mutta tosissaan nyt päättäjille vähän kokeillaan kepillä. Teen tästä jonkinlaisen raportin Tarmo kertoo asiasta, eikö olisi kiva, kun olisi iso vaellusreitti Äänekoskella. Elikkä tästä asiasta ja katsotaan, mitä sitten tapahtuu, että saanko minä mittaa aikaiseksi. Mutta sen kummemmin lähtien, että ihmiset yleensäkin näyttää naamansa näissä retkivideoissa. Mä en niin kuin oikeasti ymmärrä missään suhteessa mitään, että minkä ihmeen takia pitää näyttää koko ajan omaa naamansa. Itse en sitä näytä, mutta okei. Katkes hetkeksi ja sitten tuossa oli tarkoitus sitä, että miksi ihmiset näyttää naamaa näissä videoissa, niin pitää nyt tämän kerran sitten itsekin näyttää naama. Tietää kaikki, minkälainen täti täällä höpöttelee. Itse en sinänsä koskaan ikinä laittanut mitenkään mihinkään videoon. Musta ihmisen kauneus on aina ihmisen sisällä. Mutta nyt oli kyllä tukka värjätty pitkästä aikarpeessa. Oli harmaita hiuksia niin paljon, niin esitellään sitten naama. Eli morjens! Ja ei muuta kuin sitten lähdemme kohta talsimaan kotia täältä kirjoittelemaan raporttia. Ei vaan kyllä millään meinais malttaa, koska täällä on kyllä tosi, tosi kaunista ja lämmintä. Ja kiva istuskella koirien kanssa kalliolla kattelemassa maisemia ja yritin tuossa kukkuilla takaisin, että saisin ton käen mukaan tänne. Se kukku tuolla kotikonnuulla, kun lähdin kävelemään, mutta ei se lähtenyt mukaan tänne kukkuilemaan videoihin. Käki tosissaan kukkuu ja pajulinnut laulaa. Nyt on kesä tullut. Heippa ensi kertaan!